Turo, sä sanoit, että sä oot 4-vuotias, niin sä et ihan vielä ole menossa esikouluun, mutta mitä sä tiedät siitä esikoulusta? Mitä siellä tehdään? Siellä leikitään ja välillä mennään ulos. No, mitä luulet, miten se eroaa se esikoulu tästä päiväkodista? Vai eroaako mitenkään? Sillä mutta arvaa mitä. No mitä? Että me leikittiin yhden turkoosiliivisen aikuisen kanssa, niin se, joka on tossa, niin sen kanssa me leikittiin hurhaita. Mitä? Semmoista, että pitää ottaa kiinni, jos tekee näin, niin saa kiinni. Aha. No, luuletko, että esikoulussa leikitään myös semmoista leikkiä tai jotain samanlaista? Mutta Edvin on jo Lempoisten koulussa. Aha. Kuka se Edvin on? Joku sun kaveri niinkö? Se on meidän isoveli. Aha. No, onko se Edvin kertonut sulle, että minkälaista siellä koulussa on? Ei vaan me olemme käynyt iskän kanssa ja äitin kanssa joskus siellä. No, minkälainen se koulu on? Siellä on se on ryhmähaupuisto. Sen nimi on ryhmähaupuisto, koska siellä on semmoinen laskumäki, josta voi mennä sillä lailla, että niistä semmosista, niin siinä on semmoinen musta juttu, jossa voi seisoa. Niin sitten se laskee alas ja sitten kun on laskenut alas, niin se menee taas ylös. Se on semmoinen maakki. Eli kuulostaa aika hauskalta. Siellä koulussakin pääsee siis laskemaan mäkeä, niin kuin varmaan täällä päiväkodissakin. Mutta Sä oot 4 vuotta. Olisitko sä halunnut lähteä jo kouluun? mä en voi vielä, kun Edvin on nyt meidän isoveli. Ja sit kun me pojat ollaan tosi isoja aikuisia, niin sitten mä ostan ainakin crossimopo ja crossimopokypärän ja crossilasin siihen crossimopokkypärään. No Ja niin. sitten mä ostan myös crossimopon. Aha, eli selvästikin sä tykkäät mopoista kovasti. Ja myös ralliautoista. Ja silloin kun mä tuun tokana rallikuskiksi ja sitten tavalliseksi autoksi ja sitten poliisiksi. Ihan mun vika kulkuneuvo on rekka. Aha. Sitten jo 17 on sitten päikynhoitaja. No niin. No luuletko, että siellä koulussa opetellaan semmoisia asioita, mistä on hyötyä vaikka rekan kuljettajana tai päikyhoitajana?